Ja minkki lasku. Eli 3, 2, 1. Mieli ja vasta. Ja mieli ja vasta. Minkki jäppi. Konka vastaan. Asilo. Shadonova meleen. Dressa. Vika, sulle ei ollut mitään buffeja. No, ei. Misaki kuoli, onko ressiä sille? Hiili iso prove. Konka paskaa. Seuraavaan sitten Misaki ylös, jos tarvii. Smurfs on last. Mulla on last stand. Shadonova tulee meille. Tappakaa. Tämä on tapponi, ei tää kiila niin paljon. Shield wall. Kello luste. No niin, hyvä. Kattar. Onks kellään mitään kompatressiä? Pelkästään muutama kuulut tää menee. Shadon. Joo, tää on ihan mahdollinen. Menee tää fokusilla vaan. 3 minuuttia enrakeen helvetin hyvin menee melon alle. Puolet. Kukaan pysy. Boostit on mennyt hyvin. Jep. Shadon on vaan tulee. Ehkä vaan olla ryhmin puolella, että joku ole. Eikä raidit ole. Vittu manoitse ja... Tarvitaan haastepotuja nyt täällä. Joo, Asilo. Hytti. Kuultaan nyt vai? Niin vittu, mihin mä oon? Menee ihan siis. Heppi saa aika ulkoa. Ei, jos se on kukaan enää todennäköisesti. Vielä on paremmin jäipäinen näin, mutta... Joo, ihan hyvin. Muista ne uudet demoslingit. Joo, muista. Tekää melee eloa. Tankit sekä kans demoslingit. Joku joutuu sitä dispellaamaan tämän bossin, kun paketta puhuu. No, hei, mä distallaan säädämme sieltä meillä koko ajan. Ei oo paljon. Varmaan päälle. Heppis, pystytään yhdessä. Joo. It's going down. Kyllä. Jos et... Keep everyone up now. Me on mennä. Kaikki vielä.
It's going down. Alle ja sinne. Alle ja Spaase. Let's go down! Yes! Oi, pitää mennä. Game over. Pitää mennä. Editää sen. Sattumaa. Tuli aika pari metaa taas kautta. Editää sen. Se tonni seteli ilmeellä tehtyä kiinnosta. Vittu tää droppaa paljon loottia. Mitä vittu? No kun ei tuu tierejä, niin ne korvaa noikota. Tuli tieri yksikin paljon. Vittu ei tehdä mitään. Jep. Sitten IFL, kun ne tietää. Mennään IFL. Mä nyt diskopallo. Diskopallo. Mennään vaan. Laittakaa. Jätähän diskopallo. Jätä aikaa kerran. Noniin, diskopallo tänään. Laita diskopallo merkiksi. Lähetään IFL. Haree!